Boom! Se olisi Nintendo Directin aika. Tervetuloa uuden reaktiovideon parin. Tällä kertaa ei ole striime, koska mä olin Directin aikaan töissä. Mutta nyt minä olen sitä katsomassa odotukset, mitä on Mario Kartin viimeinen DLC tulee ihan varmasti. Sitä mä en toivo, mutta mä tiedän, että se tulee, koska mä en halua spoilantua siitä, niin sen takia mä en sitä toivo. Joten tulen kääntämään silmät taas pois, kun se sieltä tulee. Sitten Mario Kart Tour ilmoitettiin, että sen tuki loppui, niin kuin siihen ei tule enää uutta sisältöä enää ensi kuussa. Jotenka se avaa taas sitten oven sille, että Mario Kart 9 saattaa tulla, mutta en mä usko, että se vielä tässä direktissä tulee. Siihen liittyen myöskin Switch 2 on hyvin paljon huhuiltu viime aikoina, normaali enemmän vielä, mutta mä en usko, että sitä nyt tälleen direktissä tulisi vaan yhtäkkiä, että ne vähän niin kuin hypettäisi sitä etukäteen, että hei, nyt tullaan esittelemään uusi konsoli nyt seuraavassa direktissä. Mä en usko, että ne konsolit tekee saatti yllättää, ne esittelee. Ja sitten siihen liittyen just, että se niin kuin, minkä takia Mario Kartti liittyy tähän, niin mä luulen, että seuraava Mario Kartti tulee olemaan Switch 2, joku julkaisu peli tai tällainen, että senkä takia mä en usko, että sitä nyt tässä vielä julkistetaan, että sitä Switchille tulisi, koska mä en usko, että sitä tulee Switchille, mä luulen, että se tulee vasta sitten Switchin jatkosalle. Uutta Donkey Kongia toivon aina, uutta Phoenix Frightia toivon aina, mutta en usko, että Phoenix Frightikaan vielä tulee, koska ei ole vissi vielä tullut sitä Apollo Justice-trilogiaa, sitä, missä on Dual Destinys, Apollo Justice ja sitten toi Spirit of Justice. Onpa muuten hauskaa, Apollo Justice ja Spirit of Justice, ne on melkein niinku sama. Tuli vaan vasta nyt mieleen, kun mä tuotin Oudessa järjestyksessä ne pelit luettelin. Leightonista saatettaisiin nähdä jotain, Metroid Primeistakin saatettaisiin nähdä jotain. Sitten me ollaan itse asiassa töissä mun työkaverin kanssa juteltu siitä, että nyt kun Mario RPG on tulossa, niin avaisiko se oven uusille Mario RPGlle, kuten vaikkapa Mario tolle Paper Mario Thousand Year Doorille, jos tälleen rohkeasti veikataan. Jotain ihmeessä Korea Splatoonissa. Okei. Okay. Mä en jostain syystä ole kovin innostunut tässä Splatoonin DLC. Mä olen paljon enemmän innostunut niin Splatoon 2 siitä Octo Expansionista. Jostain syystä mulla ei mitään hypeä tätä kohtaa, mutta saa nähdä, tuunko pelaamaan. Ehkä toivottavasti tulisi Switch Onlineen se. Played over and over again. Elikkä sit se tulee olemaan joku tommonen niinku roguelike vissiinkin. Mistä mä en oikein tykkää. Hei! Mario vastaan Donkey Kong! Yes, näitäkin on kiva pelata taas pitkästä aikaa. Donkey Kong. Mario. Hei, ja tää on tota klassista. Klassinen. Onks tää niinku remake sit ykkösestä? Nice. Buy them all. Buy them all. Se on Nintendo viesti kaikille, että ostakaa kaikki nämä meidän remakeit, mitä me teemme. Buy them all. Mä kyllä toivon, että tää ei oo 60 peli. Tulen ostamaan, jos hinta on kohdillaan. Täytyykin mennä kattoo heti sitten eShopista, mikä se hinta on. Hei, tuo on tuttu hahmo jostain. The Nintendo DS game Another Code Two Memories returns on Nintendo Switch. Cool. Hei, nääks me siitä Beach-pelistä nyt jotain kivempaa? Yes, please. Ja ei oo Bowseri pahiksena. Mahtavaa. Oi, nyt me nähdään se, mihin se teaseri loppui silloin. Hui, jännit. Cool. Eli me saadaan niinku Mario Action RPG. Tai puhdas action peli. Okei, tänään vaikuttaa ihan hyvältä peliltä. Tai mielenkiintoiselta ainakin vähintään. En mä laadusta vielä tiedä. Mutta ainakin semmoiselta, mikä mua kiinnostaa. Showtime! Hyväksyn menee mun seurantalistalle. Oho! Vanha kunnon Tomb Raideri. Tomb Raider games, all with upgraded visuals, are venturing onto Nintendo Switch in one daring collection. Upgraded visuals. Se ei ole upgraded visuals, jos se ei ole niinku klassisia kolmiorintoja. Mut me saadaan original polygon look. Yeah. En tiedä, tunko ostamaan. Mä en oo ikinä niitä alkuperäisiä pelannut. Se riippuu siitä, että kuin hyvä pelattavuus siinä on. Täytyy katsoa arvostelua sitten, kun mä en olisi niistä alkuperäisistä peleistä nähnyt mitään arvostelua koskaan, niin mä en tiedä, onko niistä oikeasti hyviä pelejä. Mua häiritsee taas sitä, että ne etsii Timin isää. Onks mä missannut jotain vai eikö se ratkaistu jo niinku sekä siinä 3DSn Detective Pikachussa ja siinä Detective Pikachu-leffassa? Onks mä unohtanut joku plot detailin vai
Kertooko sitä niinku saman tarinan eri pelissä? Kertokaa mulle kommenteissa, koska mua häiritsee se hyvin paljon, että onks mä missannut nyt jotain. Ai niin, tämä peli. Raise your brass for the quirky rhythm game Trombone Champ. Mä en oo ikinä pelannut sitä PC-versioa. Mä en oo kokenut tätä hirveen hauskana, mutta tota, rytmipeli, niin kyllä sitä voi kokeilla ainakin ehkä. Riippuu kuin kallissa. Okei, toi infrapuna juttu voi olla ihan hauska. Onpa pientä fonttia, riippuvaan kaikille Switch Liten omistajille. Tai muutenkin niille, jotka pelaa käsikonsolimoodissa Switchillä. Mä toivon, että tää ei oo 60 peli, koska tota, tää ei näytä läheskään niin hyvältä kuin Luigi's Mansion 3. Ja Luigi's Mansion 3 on 60 peli, niin miksi maksaisit 60 tästä, kun 60 on jo, saa jo, sit saa se kolmosen 60 peli. No, eiku, Mario Galaxy. Nintendo Museum. Ette te oikeesti tee tämmöstä tiiseriä, että olette soittamaan Galaxin musiikkia ja sitten te esittelette Nintendo Museon. Nintendo Museo on siisti juttu, joo, kyllä mä niinku haluaisin mennä sinne. Mutta ette te nyt oikeesti soita Galaxin musiikkia. Mute siti tämäkön tulee. Mä kuulin huuja, että tästä tulisi joku niinku F-Zero 100. Jee! Tää on ensimmäinen tämmönen F-Zero 99, just niinku sitä. Niin tää on eka tämmönen 99-peli, mikä mua siellä ei oikeesti kiinnostaa. Tetris on ihan jees, Pac-Man nyt ei kiinnostanut mua ollenkaan. No Mario 35, no se nyt on ehkä ensimmäinen, mikä sitten oikeesti kiinnosti, mutta se oli vähän sellaisesti heikompi. Mutta tässä voi toimia, ja tää niinku, kyllä, kiitos, joo. Superhyvä idea tehdä Battle Royale niinku ajopelistä. Mä en muista, onks mä nähnyt ollenkaan niinku kenenkään tehneen niinku No, Forza Horizon 5 on Battle Royale -autopeli. Nyt meni jo mun teoriat jo pieleen siinä, mutta ei oo kovin paljon tullut ajopeliä Battle Royaleita. Ja Switch Online-pelaajille, yes. Ei tarvi ostaa. Kyllä menee heti lataukseen ja peluuseen. Ja ladatkaa myös kaikki te ja pelatkaa, koska sitten se näyttää niin, että F-Zerolla on kysyntää vielä ja voi tulla ihan uusi F-Zero. Formation, yes, tuleeko Baton Formit takaisin? Ääninäyttely on takaisin varjovarissa, mikä on mahtavaa. Tuokaa se sama ääni kertomaan ne. Se on se, mitä mä tuon painittain, että se to form Baton, mikä V-versossa on se hyvin smoothin, seksikäs mies ääni siellä, niin tuokaa yhtä seksikässäni takaisin, please. Meidän ensimmäinen farming simulaattori, otetaan huikka sillä. Miksi nyt piti tässä kertauksessa näyttää toi Deluxe, Mario 8 Deluxe, että nyt mä näin, että siellä on toi Daisy-sirkuitti. Viimeinen announcementti! Mikä se voi olla? Hui. Sori, se oli mun feikki-reaktio, mitä tubettajien kuuluu tehdä. Se on YouTube-laissa määritelty. Mutta siis mä tiesin, että tulee, koska mun työkaveri, joka on massiivinen Paper Mario Thousand Year Doorin fani. Se on hänen yksi tärkeimmistä peleistänsä kuulemma. Niin hän juosten tuli mun luokse sellainen, että käytetään tulee, kun mä oon puhuttu siitä justiinsa, että nyt kun se Mario RPG tulee, että avasko se sitten oven tähän Thousand Year Door -remakeen, kun mäkin oon sanonut sille, että mä oon kuumeisesti odottanut, että siitä on joku remake, mä pääsen sitä pelaamaan. Niin sitten hän sitten tuli mulle sen spoilaamaan, mutta ei se mitään. Ymmärrän ja hyväksyn sen, että tuli spoilaamaan, koska tämä on iso juttu, että tämä peli tulee, ja niin mahtava, että peli tulee. Ja nyt kaikkien kannattaa tätä peli ostaa, koska tässä on tämä vanha kunnon klassinen RPG-tyyli,
Ja meidän pitää näyttää Nintendolle, että me halutaan, että Paper Mariolle tulee tämä taistelutyyli takaisin. Ja tämä on kyllä ehdottomasti Day One -ostos minulle. Ja en ole spoilannut tästä pelistä yhtään mitään, koska mä oon just odottanut sitä, että sit mä ostan tänne joskus, kun se tulee niin kuin oikeasti pelattavaksi, jos se lasketaan noita emulaattoreita. Niin nyt se tulee, ja nyt mä sen ostan sen, ja nyt mä pääsen pelaamaan tän ihan niin kuin, että en tiedä tästä yhtään pelistä mitä. Voi, onko tässä joku rakkaustarina? Rakkaustarina Peachin ja Hal 9000 kanssa. Kuik siistii, se varmasti päättyy hyvin. Se oli kyllä jälleen hyvä direkti, että Nintendo kyllä osaa nämä direkteitten rakenteet sun muut. Että siellä on just sellattin, niin kuin, että tulee näitä Nintendo omiin sarjoissa hyvin, hyvin väleihin sijoitettuna. Että tulee aina se nousu, tulee vähän sitä niin keskinkertaista juttu, mikä mua kiinnostaa. Tulee aina se joku Nintendo oma juttu tällaista. Niin niitä on nyt pari direktiä ollut, niin hyvin, hyvin menee. Ja tykkäsin kyllä paljon noista peleistä, mitä on julkistettu. Nyt mä ajattelin tehdä sellaisen, koska bonus siitä, että mikä on hyvä nyt, että mä tämän kuvan tälle jälkikäteen, enkä pystyy live-striimamaan, niin mä ajattelin, että tehdään live-reaktiot vielä niihin eShop-hintoihin, niin mä haen tuosta Switchiä ja katsotaan vähän, mitä ne pelit maksaa siellä eShopissa. Siellä oli muutama ne peli, mistä mä toivon suuresti, että ne on 60 pelejä, niin nyt sitten jännityksellä katsotaan, että minkä hintaisia ne Mario vastaan Donkey Kongia. Sitten se Luigi's Mansion 2 nyt ainakin niin kuin suurimpana mulla on mielessä, että mikä, tai niin kuin, että mitä mä haluan nähdä, mitä ne maksaa. Nintendo Direct on täällä oikein oma kanjonsa sinne. F-Zero ilmanen. Princess Peach Showtime on 60, se on ihan hyväksyttävää. Se trumpettipeli, se komediapeli, niin se on 12,5 €. Kyllä, ehkä mä odotan sitä johonkin alennukseen. Tomb Raider remasteroinnit on 20, tai se on 30 normaalinta, mutta joku pre-order-alennus niissä on, niin 27 €, ihan hyvältä vaikuttaa. Okei, nyt mä arvostan Donkey Kong. 50. Mä ajattelin, että, se on, että 40 olisi voinut olla hyvä. Ehkä toi on, täytyy nyt katsoa, mikä siinä sisällön määrä. Että 50 nyt vähän, koska se on kuitenkin Game Boy Advance-peli sinne. Siinä ei ihan hirveästi sisältöä niin kuin siinä pelissä on, niin jos se on ihan vain yksi yhteen. Mä en nyt ihan tarkkaan muista, kumpa olisin Game Boy Advance-versiossa olisi sitä sisältöä, mutta ainakin tälle ennakkoluulot on aika korkea tuohon 50 hintaan Game Boy Advance-pelistä. Se me Another Code Bundle, niin se on 60, sen mä hyväksyn, kun siinä on kaksi peliä. Miksi ei tuossa ollut Luigi's Mansion tuossa listalla? Eikö Luigi's Mansion tullutkaan pre-orderattavaksi vielä? Sitä ei ainakaan mä koitin hakeakin, niin siellä on valukismas on kolmonen. No, sitä mä en sit vielä tiedä, minkä hintainen se on. Alright, mutta semmonen oli tää direkti. Kerro kommenteissa, mikä teidän lempipeli direktissä oli mun lempipeli. No kyllä se Thousand Year Door ehdottomasti kyllä on. Sitä on odotettu, että sitä pääsee pelaamaan. Ja mutta joo, tulkaa mukaan ensi kerralla uusien videoiden pariin. Seuraava direkti toivottavasti taas sitten striimin muodossa. Mutta ensi kertaan se on sitten moikka moi ja nähdään!